Onko se punavalo? On, on. No niin, hyvä. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Veli käy! Kauhe ampui ne heti aluksi. Saatko sieltä jonkun vai? Siinä tippui joku äsken. Joo. Yksi pois kakkosen tykö. Joo, käy vaan, käy vaan. Sori, mä en huomannut, kato, sä olit suoraan siinä linjalla. Ihme, että mä osuin se Juho. Meillä on keskellä yksi kaveri meidän puolella sitten. Kaikki muut ei meidän puolella. Ei, ei varmaankaan. Oh. Aha, osa. Kaksi, yksi pois täältä reunasta. Mä käyn täältä reunasta hakemaan lisää. Koppe, mä oon saanut meillä aika monta täältä. Keskellä on yksi meidän jääjä, suoreunus on kaksi meidän jääjä. Ei tarvinnut laskea ruumiita. Tuolla on tuolla vasemmalla. Tuolla. Siellä on väkeä vielä, joo, joo. Meillä oli keskellä ainakin yksi jääjä äsken. Tuva. Joo, mennään vaan. Meillä oli keskellä. Koppe! Onko sä hengis vielä? Kattokaa sitä reunaa, mä käyn hakemaan koppen meiltä keskellä. Meillä on aika paljon väkeä. Vittu sen takana. No joo, joo. Kaikki on. Tuolla, joo. Jussi ja sen poitsu on meillä. Mä otin ne tuolta reunasta. Sitten se yksi kolmas kaveri, ketä oli mieli. Aurua! Hei! Osuma! Edelleen samaa puolella. Joo. Katsotaan kavereen. Tatsa kaverei! Täällä on! Vitosen sun viimeiset viho! Tatsa kaverei! Vitosen sun viimeiset viho! Lava! Mä veikkaan Anttikaan meidän kanssa samalla puolella jo. Mä osuin siihen koppen hiukan ennen, mutta tää takia hän teki. Miks tää tekee nyt taas tämmöstä? Vittu. Joo, tyhjä lipas just siinä kohtaa. Mitä, onko vielä juttu? Ei oo enää, ei voi. En mä usko. Peli on hei!